Mä sanoinkin, että mä mielelläni jatkan teidän kanssa tuosta itse- ja vertaisarvioinnista. Nämä on ehkä semmoisia arviointimenetelmiä, arviointitapoja, joista kummatkin sopii sekä oppimisen, siis oppimisprosessin aikaiseen arviointiin, että osaamisen summatiiviseen arviointiin. Ja sitten kun nykykirjallisuudessa on alettu käyttää tämmöistä integroiva arviointi tehtävää, eli arvioinnin tehtävänä on myös saada oppilas osalliseksi arviointia, ei vaan niin, että hän on arvioinnin kohteena tai hänen toimintaansa on arvioinnin kohteena, vaan myös se, että hän on osallinen tässä arvioinnissa, niin itse- ja vertaisarvioinnit ja sitten ryhmäarviointi osana vertaisarviointia tai vertaisarvioinnin tämmöisenä modifioituna tapana on semmoisia, joissa tämä arvioinnin integroiva luonne näkyy aika selvästi tai toteutuu selvästi. Mä otan sen verran vauhtia Hatchista ja Chimbellistä, jotka saattaa olla teille tuttuja, mutta jos ei ole tuttuja henkilöitä, niin todettakoon, että Hattie esimerkiksi, joka on siis australialainen kasvatustieteen tutkija, professori, on jo vuosikymmenet tutkinut opettamista, sit oppilaiden oppimista ja arviointia osana sitä. Ja Hattien ehkä tämmöisiä tunnetuimpia tutkimustuloksia tai tutkimustuloksiin perustuvia sovelluksia on nyt sitten esimerkiksi, että millä tavalla itse arviointia kannattaisi tehdä. Mä en mene kauhean syvälle nyt tähän Hatchien artikkeliin tai tutkimuksiin, mutta jos olette kiinnostuneita tietämään enemmän, niin muistaakseni tuo kirjallisuutta kohdassa on Hatchie ja Chimbellin tämä vuonna 2007 julkaistu artikkeli, josta pääsitte aika hyvin sitten eteenpäin, jos vaan haluatte. Sitten se, mistä kummatkin herrat, vaan Hattie ja sitten John Nottingham on kirjoittanut ja tutkinut, on tämmöinen visible learning, eli oppimisen näkyväksi tekeminen, joka sekin liittyy itsearviointitaitoihin. Mutta se, mikä tässä nyt on asian ytimenä, on se, että kun me annetaan oppilaille palautetta, niin suurin osa, Hatchien mukaan noin 80%, on tämmöistä oikein, väärin, hyvä, huono, kyllä, ei tyyppistä palautetta, joka siis kuljettaa kyllä sitä oppimisprosessia eteenpäin, mutta se ei välttämättä ehkä saa sitä oppilasta aina ajattelemaan omaa toimintaansa. Eli se kuljettaa kyllä eteenpäin, ja tämän tyyppinen arviointipalaute yleensä kohdistuu siihen tehtävään tai tuotokseen tai siihen produktioon, mikä se nyt kulloinkin on. Mutta semmoinen arviointipalaute, joka sitten saa sen oppilaan pohtimaan ja miettimään omaa toimintaansa, on useimmiten semmoinen, jota annetaan osana sitä oppimisprosessia, joka kohdentuu siihen oppimisprosessiin. Eli se on useimmiten semmoinen, joka sitten tavalla tai toisella joko pakottaa sen oppilaan miettimään tai vastaamaan tai muotoilemaan vastauksensa niin, että hän joutuu ehkä jotakin siitä omasta toiminnastaan miettimään. Ja se, mikä tässä on nyt todettu, että on hyvin tehokasta, on se, että se liittyy ensinnäkin sen oppilaan tämmöiseen minä-pystyvyyteen, eli siihen, miten hän näkee itsensä oppijana, miten hän tunnistaa omia vahvuuksiaan ja miten hän tunnistaa sitten kehittymisen kohteita. Ja sitten toisaalta sen tyyppinen palaute, joka auttaa itsesäätelyssä, tässä kuuluisessa itsesäätelyssä, jossa on siis pitkälti kyse siitä, että se oppilas jaksaa esimerkiksi viimistellä tehtävän loppuun, tai hän jaksaa tehdä annettujen ohjeiden mukaan töitä sen tunnin loppuun. Silloinkin, kun tuntuu siltä, että ei millään jaksaisi tai ei huvittaisi tai ikään kuin tämä itsesäätelyn taso on jo niin matala, mutta hän venyy siitä huolimatta
sinne loppuun asti. Ja tämähän kuvaa aika hyvin myös sitä, mitä tarkoitetaan sillä arvioinnin motivoivalla tehtävällä. Sillä, että me sanotaan, että no, katso kuinka hyvin sä oot tuon tehnyt, koita saada tämä osio vielä tehtyä loppuun ja sitten se oppilas tekee sen tämä osio loppuun. Ja myös tämän tyyppinen palaute, mitä oppilas saa tai kokemus, jonka hän sitten saa, niin on myös sellainen, joka sisältää joltakin osin itsearviointia, eli oppilas joutuu miettimään myös omaa toimintaansa. Mutta sitten vastaavasti sen tyyppinen arviointipalaute, joka kohdistuu oppilaan persoonaan tai henkilöön, on harvoin semmoista, joka edistää oppimista. Ja nyt tässä kannattaa olla mun mielestä tarkka ja kuulla oikein se, mitä mä sanon. Eli on ihan tosi hyvä antaa semmoista kivaa, hyvää palautetta, että voi kuinka ahkerasti sä teit tämän, tai voi kuinka ahkera sä olit. Koska se on semmoista hyvää, kivaa, yleistä palautetta. Mutta sen tehtävä ei ole kyllä niin kuin edistää sen oppilaan ymmärrystä omasta oppimisesta. Se useimmiten vie sitä fokusta sitten vähän pois. Mutta siinä ei ole siis sinänsä mitään tuomittavaa huonoa. Mutta kun me mietitään, että minkä tyyppinen arviointipalaute oikeasti hyödyttää oppilasta, niin sen tyyppinen, joka saa hänet pohtimaan, näkemään itsensä oppijana, ymmärtämään omaa toimintaansa, mutta ei välttämättä semmoinen kiva, hyvä palaute, joka on yleisluontoista tai joka sitten kohdistuu esimerkiksi siihen oppilaan. No, tämmöinen, mä nyt vähän välttelen sitä persoonaan liittyvää, kun meillä POPSin perusteissa ja LOPSin perusteissa sanotaan niin selkeästi, että persoonaan liittyvää arviointipalautetta ei pidä antaa. Mutta kun mä mietin esimerkiksi tämmöisiä vahvuuksia, että miten se oppilas näkee, niin voi olla, että me sanotaankin ääneen ehkä joitakin tämmöisiä vahvuuksia, vaikka nyt sinnikkyys tai no, ahkeruus on varmaan se yleisin, mitä me ehkä sanallisessa palautteessa annetaan. Ja kun mä oon miettinyt sitä, että millä tavalla, millä skaaloilla me pyydetään oppilasta tekemään itsearviointia, niin näitä hymynaama, kurttunaama, peukku ylös, peukku alas tyyppisiä, jotka on ehkä tämmöisiä oikein väärin hyvä huono arviointiskaaloja. Näitä mun mielestä me käytetään aika paljon. Mutta jos ihan oikeasti me halutaan, että se oppilas ymmärtää jotain omasta toiminnastaan, niin näähän ei kyllä ihan hirveästi sitten pakota oppilasta miettimään omaa toimintaansa, paitsi jos ei se opettaja sitten kysy esimerkiksi, että no, miksi sä laitoit peukun alas, tai mikä sai sut laittamaan tuommoisen, ei kurttunaaman, mutta viivanaaman, miksi sä valitsit sen vaihtoehdon. Eli pelkästään niin kuin jo se, että millä tavalla me kysytään tai pyydetään oppilasta reflektoimaan sitä toimintaa, niin sillä on jo aika iso merkitys, kun mä mietin sitä itsearviointia, oppilaan itsearviointia. Tämä seuraava mun esimerkki tulee Kirkkonummelta. Siellä on tämmöinen arvioinnin kehittämishanke ollut jo vuoden, ja se on tuottanut ihan hirveän paljon hyvää. Nyt tässä on yksi esimerkki, joka on ykköskakkosilta, mutta ihan yhtä hyvin voisi toimia vaikka 7-9. Ei ehkä ihan tämmöisenä puumuotoisena, mutta idealtaan saattaisi toimia oikeinkin hyvin just näin. Eli se idea on se, että siellä on erivärisiä kortteja. Nyt mä vähän summan mutikassa muistelen näitä, että esimerkiksi tämmöiset kirkkaan siniset kortit liittyy käyttäytymisen tavoitteisiin, violetit työskentelytaitoihin, vihreät liittyy koululaiseksi kasvamiseen ja siihen oman toiminnan arviointiin. Ja sitten täällä taisi olla jotakin keltaisella vielä, jotka liittyy tähän käyttäytymiseen. Ja näitä kortteja on aika paljon. Ja tämä
palvelee toisaalta itsearviointia, toisaalta tämä toimii arviointikeskustelun pohjana. Eli oppilaiden kanssa ensin käydään näitä kortteja läpi, he saa asetella niitä puuhun ja laittaa niitä järjestykseen sen mukaan, kun he ajattelee, että he osaa toimia tai että heidän pitäisi vielä harjoitella jotakin. Ja heidän ei suinkaan tarvitse valita kaikkia kortteja. Et opettaja voi ohjata ja kysyä, että et valitse nyt näistä annetuista vaihtoehdoista semmoisia, joihin sä oot itse tosi tyytyväinen. Tai valitse semmoisia osa-alueita tai semmoisia kortteja, joissa sun mielestä olisi jotakin kehittämisen varaa tai parannettavaa. Ja sitten se oppilas valitsee sieltä joitakin. Sitten hän laittaa ne järjestykseen sinne puun oksille. Se logiikka taitaa muistaakseni olla se, että puun lehdet, mitä korkeammalle ne kortit nousee, niin sen paremmin niitä kyseisiä asioita hallitsee tai osaa. Ja sitten sen keskustelun luomassa opettaja tai sitten jos siellä on huoltaja mukana, he voi kysyä ja keskustella ja jutella oppilaan kanssa näistä asioista, tavoitteista ja niiden saavuttamisesta ja siitä, miten se oppilas näkee itsensä ja mitä ehkä siellä voisi tehdä vielä toisella tavalla. Ja sitten keskustelun päättyessä kirjataan niitä tavoitteita, mitä se oppilas sitten joiltakin osin lähtee vielä harjoittelemaan tai tavoittelemaan. Eli tämä on yksi esimerkki siitä, että mitä se tarkoittaa, että se on mietitty sitä arviointiskaalaa vähän eri tavalla ja niin, että se ei ole oikein väärin tyyppinen, hyvä huono tyyppinen jaottelu. Mä hyppään tuon seuraavan dian yli, koska se, mistä mä ehkä haluaisin myös sanoa, kun me puhutaan näistä itsearviointitaidoista, on se, että nämä on siis taitoja, joita oppilaat lähtökohtaisesti harjoittelee ja alkaa oppia. Mutta kun mä kuulen joskus, että joku kollega sanoo, että mä sain ryhmän, jossa selvästi ei osata tehdä itsearviointia, että miksi ne ei osaa tai että ne ei vaan osaa, niin kyse on kyllä aika pitkälti siitä, että ne ei ole siis harjoitellut, he ei ole opetellut näitä taitoja, koska nämä itsearviointitaidot ja vertaisarviointitaidot on taitoja, joita pitää opettaa, joita pitää harjoitella, ja kyllä ne oppilaat niitä sitten alkaa myös oppia. Yksi, mistä mä olen usein sanonut ja sanon nytkin, on se, että kun te mietitte omia itsearviointilomakkeita tai missä muodossa ne nyt onkin, niin kun me puhuttiin niistä tavoitteista aika paljon, niin kannattaa oikeasti miettiä, että mitä keneltäkin kysytään. Ja sitten se, missä mä kehotan kyllä katsomaan kupongit tai kaavakkeita aika tarkkaan, on se, että tavallaan niin kun se logiikka ei olisi se, että ensin oppilas täyttää ja sitten opettaja antaa oikean vastauksen. Koska tämä ei kyllä opeta ehkä mihinkään muuhun kuin siihen, että se oppilas odottaa opettajalta oikeaa vastausta. Tämä on sama sähköisissä itsearviointilomakkeissa, että jos se oppilas näkee välittömästi, kun hän on ensin itse liuuttanut vaikka liukukytkintä ja sitten hän näkee välittömästi, kun opettaja heti perään liuuttaa oman arvionsa, niin tämä opettaa siis siihen, että se opettaja antaa oikean vastauksen. Nämä väittämät, mitä oppilaita pyydetään arvioimaan, kannattaa oikeasti käydä tosi tarkkaan ja huolella läpi, koska tässä mun esimerkissä tunnen kotiseudun kulttuuria, osaan asettua toisen asemaan ja tarkastella asioita eri näkökulmista. Kun toimin kiusaamisen vastustamiseksi, osaan tuottaa tekstejä itsenäisesti ja yhdessä muiden kanssa. Nämähän on siis laaja-alaisen osaamisen tavoitteita, mutta näitä ei ole sanotettu niin, että ykköskakkoset esimerkiksi ymmärtää näistä yhtään mitään. Eli kun me tehdään itsearviointilomakkeita tai pyydetään oppilaita arvioimaan jotakin, niin se, mistä meidän pitäisi ensimmäisenä aloittaa, on se, että me huolehditaan, että ne väittämät tai lomakkeiden tekstit on semmoisia, että oppilailla on mahdollisuus ymmärtää niitä, eli mitä he arvioi.
Ja sitten se, mitä itsekin teen tosi paljon ja usein, mutta siinä kannattaa olla huolellinen, on se, että meillä usein saattaa olla kaksi väittämää, mutta me pyydetään arvioimaan yhdellä tapaa. Eli osaan esittää kysymyksiä ja pohdin löytämäni tiedon oikeellisuutta, niin siinähän on kaksi väittämää, mutta oppilaalle on annettu vain yksi mahdollisuus vastaamiseen. Sitten se kolmas sudenkuoppa, joka on kanssa aika yleinen, on se, että meillä on tietty asia mielessä, mitä me halutaan, tai halutaan, että ne oppilaat arvioi. Mutta itse asiassa ne on älyttömän vaikeita arvioitavia, eli se ei ole sanotettu ikään kuin loppuun asti. Tartun haasteisiin voi olla semmoinen väittämänä, jota on ihan hirveän vaikea kenen tahansa meistä arvioida. Eli se, että miten se on niin kuin operationalisoitu niin, että se toimisi itse arvioinnissa, niin se onkin taito sinänsä. Tämä seuraava esimerkki on yksi mun lempiesimerkkeistä siitä syystä, että nämä väittämät on aika selkeitä. Tämä on myöskin ykköskakkosten itsearviointi esimerkki jo vuosien takaa. Siis nämä väittämät on tämän kaltaisia, odotan vuoraani, keskityn tunnilla työhöni, puhun toiselle ystävällisesti, maistan kaikkia ruokia, otan toiset huomioon. Ja sitten se oppilas värittää tietyn värikoodin mukaan, osaan hyvin, osaan kohtalaisesti, tarvitsen harjoitusta vielä. Ja se, missä tämä on myöskin mainio, on se, että kun oppilaat esimerkiksi värittää tämän syksyllä kerran ja sitten keväällä toisen kerran, niin siinä on mahdollisuus katsoa sitten, että onko tapahtunut edistymistä. Eli käy ihan mainiosti myös edistymisen arviointiin vähän pidemmällä aikavälillä. Sitten seuraava itsearviointiesimerkki on sellainen, jota on käytetty Hartolassa myös arviointikeskustelun pohjana, eli oppilas ensin miettii läksyjen tekemiseen liittyviä asioita, mutta sitten tämä sama lomake toimii myös arviointikeskustelun pohjana, eli tämä palautuu opettajalle, opettaja katsoo sen läpi, ja se, mistä tiedän, että he saattaa esimerkiksi aloittaa keskustelun, on se, että onko oppilaalla ketään kavereita, kenelle voi soittaa, jos on ollut sairaana tai pois koulusta, kun ei tiedä, mitä on tullut läksyksi. Eli tämä lomake sinänsä kertoo aika paljon muustakin kuin vain faktuaalisesti läksyjen tekemisestä. Myös siitä, että onko kotona ketään, jolta voi kysyä, tai seuraavaksi huoltajat, koulutehtävien tekemistä tai koulunkäyntiä. Sitten täällä on myös ihan tämmöiseen arjenhallintaan kytkeytyviä kysymyksiä. Eli muutama kysymys toimii itsearviointina, mutta sitten käytetään myös esimerkiksi oppimiskeskustelun pohjana. Mä en käy näitä kaikkia esimerkkejä teidän kanssa läpi. Täällä on muutama, jotka liittyy ykkös-kakkosia, sitten on digitaaliseen portfolioon, mutta sitten mä haluaisin ehkä vielä sanoa tästä vertaisarvioinnista muutaman kohdan, koska nyt vertaisarviointi tarkoittaa sitä, että samaa osaamista tai saman tasoista osaamista tai samassa asemassa olevat arvioi ja antaa toisilleen palautetta. Mä itse en tykkää hirveästi tästä kaveriarviointi-synonyymistä, jota mä kuulen käytettävän aika paljon, koska mun mielestä se johtaa fokuksen pikkusen väärille raiteille. Kyse ei ole aina kaverista, kyse on siis vertaisesta. Oppilaat keskenään, opettajat keskenään, rehtorit keskenään. Ja sitten me tiedetään tutkimuksista, että se, mikä niin kun vertaispalautteen antamisessa ja saamisessa on ihan hirveän tärkeää, on se, että siellä on yhteisiä tavoitteita tai yhteistä työskentelyä, johon sitten se arviointi kiinnittyy. Voihan olla, että siellä esimerkiksi opettaja pyytää, että tarkistakaa toisten ne sanakokeet. Mutta silloin siellä on se yhteinen työskentely. Ensin jokainen on tehnyt töitä yksin. Tehtäväanto on ollut kaikille sama. Ja sitten se palautteen anto tapahtuu tarkistamalla vaikka sanakokeet.
Mutta parhaimmillaan tämä vertaispalaute ihan oikeasti tarkoittaa sitä, että opettaja on esimerkiksi sanottanut sitä, että mitkä on ne yhteiset arvioinnin kohteet. Mä otan teille täältä yhden esimerkin. Mitkä on ne yhteiset arvioinnin kohteet, niin kuin ne nyt tässä on. Nämä neljä kohdetta, mihin siis se arviointi kohdistuu. Sitten on annettu se skaala, eli millä tavalla kuvataan esimerkiksi hyvää osaamista tietyssä kohdassa, tai tyydyttävää, tai erinomaista. Mä en ehkä käyttäisi numeroarvosanoja, koska tämä numeroiden antaminen, mä tiedän, että oppilaat ymmärtää kyllä ihan hyvin, mistä on kyse, mutta huoltajat ei välttämättä ymmärrä. Ja sitten semmoinen väärin ymmärrys, että kaverit antaa nelosia kymppiä, saattaa johtaa ihan väärille raiteille koko keskustelun. Et sen takia mä käyttäisin vaikka kirjaimia tai jotakin aivan muuta skaalaa kuin varsinaisia arvosanoja. Ainakin silloin, kun oppilaat harjoittelee vertaispalautteen antamista. Niin mä olin sanomassa vielä siitä kaveripalautteesta, että se miksi mä en tykkää siitä niin kuin sanana ja miksi mun mielestä se johtaa vähän niin kuin väärille raiteille, johtuu siitä, että me siis tutkimuksessa tiedetään, että läheiselle kollegalle tai läheiselle oppilaskaverille on hirveän paljon vaikeampaa antaa esimerkiksi tämmöistä kriittistä rakentavaa palautetta, vaikka se olisi hyvin asiallista ja perustuu ihan niin kuin strukturoituihin asioihin, kun sitten vähemmän tutulle. Ja sen takia mun mielestä tämä kaveripalaute ei minun mielestä sovellu kuvaamaan sitä, mistä vertaispalautteessa on kyse. Eli kyse on siitä, että se oppilas oppii ottamaan palautetta vastaan ja sitten hän oppii myös antamaan rakentavasti sitä palautetta. Mä näen, että täällä on erittäin hyvä kommentti taas tullut siitä, että nämä on selkeitä ja visuaalisia ratkaisuja. On ihana, että tämän alan asiantuntija toteaa näin. Ja sitten on keskeisessä osassa totta. Ja mä oon ihan samaa mieltä sun kanssa siitä, että ne, kun mä näytän teille tämän Lempäälän pienten oppilaiden, siis Eskari 1-2 taitotikkaat, niin samalla tavalla nämä on visuaalisesti, mä voisin kuvitella, että on sen kaltaisia, että nämä houkuttelee esimerkiksi pieniä oppilaita vähän tutkailemaan, että minkälaisia nämä hahmot on ja miten ne täällä arviointivihkosessa, joka on tarkoitettu itse- ja vertaisarviointiin, niin miten nämä hahmot esimerkiksi siellä elää ja liikkuu. Että on houkutteleva ja niin kuin sä laitoit kivasti, että visuaalisesti kaunis. En voisi olla enempää samaa mieltä sun kanssa, että kyllä sillä on merkitystä, että miten tämä sitten tehdään ja toteutetaan. Mutta nyt mä luulen, että me ollaan päästy kutakuinkin siihen kohtaan, mihin mä halusinkin teidän kanssa päästä. Täällä on aika paljon, niin kuin mä teille sanoin, erilaisia esimerkkejä. Ja nyt se, mistä ehkä vielä teitä hieman haastaisin, on se, että arvioinnin monipuolisuus, siis se, että me annetaan oppilaille monta eri kertaa, osoittaa oppimista ja osaamistaan eri tavoilla, ei tarkoita samaa kuin monipuoliset arviointimenetelmät. Ja monipuoliset arviointimenetelmät on yksi tärkeä osa, mutta se on osa arvioinnin monipuolisuutta. Eli silloin kun me puhutaan monipuolisesta arvioinnista, niin kyse on siitä, että me arvioidaan tietoja ja taitoja, niiden soveltamista, työskentelytaitoja. Me ymmärretään arvioinnin tehtävät, tavoitteen asettelun, oppimisen ohjaamisen, osaamisen näkyväksi tekemisen näkökulmista. Me annetaan oppilaille siis näitä monia eri tapoja osoittaa osaamistaan, oppimistaan eri tavoin ja sitten eri kohdissa. Eli palataan niihin neljään kivijalkaan, josta lähdettiin liikkeelle. Mutta tässä kohtaa mä vielä pyytäisin, että haluaisitteko kommentoida jotakin semmoista, mikä teille on jäänyt erityisesti nyt tästä webinaarista mieleen? Tai onko joku semmoinen asia, mitä te toivoisitte, että vielä lyhyesti selkiyttäisin? Eli lyhyet kysymykset tai kommentit, jos vaan haluatte, niin olisin tosi iloinen ja kiitollinen siitä.
Jäikö teille joku erityisesti mieleen, haluatteko kysyä tai kommentoida tässä kohtaa? Ja jos haluatte hihkaista mikkiin, niin sekin on mahdollista. Nyt mä avaan tuon kameran, niin näette ainakin puhuvan pään. Joo, kiitos. Hyvä. Joo, näin ajattelinkin, että tarkoitti tarhiutikalaa ja läksyjen tekoa ja taitotikkaita. Kiitos. Joo, mä ajattelen itsekin, että meillähän ei varmaan, ja varsinkaan teille, jotka nyt olette olleet webinaarissa ja arviointiklubin jäseniä, niin olen täysin vakuuttunut, että teille ei ole minkäänlainen haaste se, että te ette osaisi, tai ettei teidän arviointiosaaminen olisi ajanmukaista. Mutta se, mikä on meille kaikille koulukontekstissa haaste, on se, että millä kaikilla eri keinoilla me saadaan ne meidän oppilaat ymmärtämään palautetta ja sitä, että miten heidän pitäisi toimia sen palautteen mukaisesti ja miten he oppisivat ehkä myös oppimaan niistä virheistä, eikä suinkaan pelkäämään niiden virheiden tekemistä. Koska se virheiden tekemisen pelko saa varmasti aikaan vaan sen, että ei uskalla laittaa itseään likoon tai ei uskalla kokeilla. Ja kun ei uskalla kokeilla tai laittaa itseään likoon, niin se kaventaa niitä oppimisen mahdollisuuksia. No niin, hei, kiitos ihan hirveästi teille kaikille. Tiukka 2-tuntinen, mutta kiitos aktiivisesta osallistumisesta. Ja jos teille tulee kysymyksiä mieleen tai haluatte laittaa jonkun kommentin, niin mun yhteystiedot näkyy tuossa. Ja kiitos paljon sinulle tiukasta, hyvästä 2-tuntisesta. Kiva, kun tulit vierailemaan arviointiklubiin. Klubiin, ja pahoittelen, että täällä oli tämmöisiä teknisiä häiriöitä, mutta toivottavasti nämä tallenteella kuuluu paremmin. Jos haluatte palata johonkin, niin pääsette siinä. Pidetään peukkuja, ettei ne ole siellä näkynyt. Oli kiva olla täällä. Kiitos.